No niin, rauhan tervehdys minunkin puolestani ja yllätys, että meitä näinkin paljon on todellakin, että kiitos Herralle. Saavu Jumalan henki, pyhä henki ja kiitos Herra, että sä oot saapunut tänne jo ja Herra, sä todella tahdot ohjata meidän iltaamme tänä iltana. Sitä ollaan pyydetty ja näin uskomme, että Jumalan sanassa on tänäkin päivänä elävä voima. Aamulla kun kotona oli siellä Jumalan sanan ääressä, niin muistui mieleen kaksi semmoista vanhan testamentin raamatun paikkaa, joka toinen varsinkin tuli joskus semmoisessa elämänvaiheessa, että oli niin kuin semmoinen käännekohta menossa. Ja se paikka oli semmoinen kuningasten kirjasta, 2 Kuningas 18:7. Siinä sanotaan näin lyhyesti, että niin Herra oli hänen kanssaan. Kansansa hän menestyi kaikessa, mihin hän ryhtyi. Ja mä jäin miettimään, että hetken, että en mä edes muista, että mihinkähän henkilöön se Raamatussa liittyy. Mutta silloin kun minä sain, niin se oli tavallaan hyvin semmoinen reema-sana minulle, että joo, että jos mä Herran kanssa kuljen, niin kaikessa minä saan menestyä. Ja näinhän me saadaan ajatella. Mutta se oli tämä kuuluisa kuningas Hiskia, josta Jumalan sana kertoo ihanalla tavalla, siellä 18. luvusta, että kuinka hän teki sitä, mikä oli oikein Herran silmissä. Hän aivan niin kuin isänsä Daavid, eli Daavid oli esi-isiä. Poisti uhrikukkulat, murskasi ne ja turvasi Herraan. Riippui Herrassa kiinni, noudatti hänen käskyjänsä. Ja sitten, niin Herra oli hänen kanssansa kaikessa, mihin hän ryhtyi. Jotenkin ajattelee, että tänä päivänä, kun me eletään tämmöistä muutenkin luonnon kannalta pimeätä aikaa, mutta tavallaan tällä tavalla maailman historiassa myöskin niin kuin hyvin tämmöistä epävakaata aikaa. Niin jos minä ja sinä uskotaan Jeesukseen, joka on kaikki valtias, niin kuin me äsken laulettiin El Shaddai ja vaikka mitä, niin silloin me saadaan panna samalla tavalla luottamus Jumalaan niin kuin Hiskia teki. Ja me saadaan tänäkin päivänä menestyä. No toinen henkilö, mikä tuli yhtäkkiä vaan se, että Joosua. Ja Joosuan kohdalla taas semmoinen paikka, mitä hyvin monta kertaa olen itse kokenut, että täytyy sanoa se ääneen jollekin ystävällekin. Se on semmoinen lyhyt raamatun paikka myöskin. Se on 4 Mooses 14:28. Ja siinä sanotaan lyhyesti ja ytimekkäästi näin. Sano heille, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, aivan kuin te olette puhuneet, niin minä teille teen. Vanhan liiton aikana, täällä kun käydään sitä sotaa ja milloin mitäkin taistelua, niin me oikeastaan voidaan kaikki ajatella, että se on kuvaa meidän ihmisen taistelusta sitä vihollista vastaan, joka täällä maailmassa on. Ja sen me kohtaamme sen vihollisen joka päivä. Me joudumme tekemään valintoja ihan päivittäin eri asioissa. Täällä on kahden vallan taistelu loppuun asti. Niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, aivan niin kuin te olette puhuneet, niin minä teille teen. Ja ajattelen, että tämä on sitä, että me saadaan puhua myöskin itsellemme. Me saadaan puhua toisille ystäville aina hyvää, koska se, mitä me puhutaan, se lisääntyy. Se on vaan semmoinen ihmeellinen laki Jumalan sanassakin. Ja tavallaan muistan itse opiskeluajoilta, kun oli koulukaveri, joka ei oikein hyvin pärjännyt matematiikassa ja käytiin lukion viimeisiä vuosia. Ja hän aina mollasi itse, että kun en minä ikinä tätä osaa ja minä en ikinä pysty tähän. Ja minä ajattelin, että näin se kyllä on, kun Raamattu sanoo, että älä ikinä sano itsellesi, että älä ikinä. Että puhu itsellesi hyvää,
Puhu sitä, mitä Jumalan ajatukset on sinusta. Jumalan ajatukset nimittäin sinusta ja minusta ovat koko ajan hyvät. Minä ajattelen näin. Ja tämä oli kyllä sillä lailla, kun jos tähän katsoo tätä taustaa, että missä tilanteessa tämä oli puhuttu, niin tämä oli siinä tilanteessa, kun oltiin käyty vakoilemassa sitä maata ja siellä oli kaksi rohkeaa Kaalepia, Joosua, jotka ajattelivat, että kyllähän se oli vähän kova paikka mennä sinne, mutta kyllä me voimme mennä. Ja toiset oli sitä mieltä, että ei, että sehän on kyllä yleen ihana maa, mutta kun ne ihmisetkin on siellä niin ja niin suuria ja niin poispäin. Me jonkun verran varmaan muistamme tuota taustaa. Ja sitten siellä Mooses joutui sanomaan että älkää napisko Herraa vastaan. Ja ne, jotka napisi, niin niistä kerrotaan surullinen tapaus. Ja se oikeastaan liittyy tähän Raamatun paikkaan. Sanotaan, että ne miehet kuolivat äkkikuoleman Herran edessä. Mutta jos me ajatellaan se toisipäin todellakin, sinä ja minä, me saadaan puhua itsellemme hyvää. Sitä hyvää, mitä Jumala on sinulle ja minulle suunnitellut. Ja sekin toteutuu, että unohdetaan mieluummin tämä toinen puoli ja puhutaan todella toisillemme myöskin rohkaisua. Kyllähän se on selvää, että jos me lapsellekin osattaisi aina se kielto sanoa kauniilla tavalla ja sillä tavalla, että me niin kuin se lapsi hyväksytään ja hänen näkemyksensä omalla laillaan, niin asia menee perille. Kyllä se vähän se älä-sana on aina semmoinen, että me helposti sen äkkitilanteessa sanomme, mutta sillä ei ehkä saada niin paljon hyvää aikaan kuin sillä, että me osattaisiin jotenkin hallita itseämme ja puhua huonokin asia positiivisella tavalla. Tämmöisiä ajatuksia mulla oli ja sitten niin kuin tästä taistelusta, että mikä on siis pimeyden ja valkeuden ero, että se on jotenkin tämä kirkkovuorissakin tämä kohta, missä taitekohdassa nyt ollaan, niin kuin pastorikin tuossa puhui, niin se minulle aina kuvaa sitä kahden vallan taistelua. Ja jotenkin minä ajattelen, että me ollaan niin semmoista sivistynyttä porukkaa tämän päivän ihmiset, että mehän helposti, meistä olisi kivampi puhua tavallaan vaan sitä, että on Jeesus ja on hän ja hän on meitä varten. Se on ihan totta, näinhän se on, mutta saman tien tarvitsemme muistaa, että koko ajan kun me ollaan tässä maailmassa, me käydään taistelua näiden kahden voiman ja vallan välillä. Ja oikeastaan yllätyin, kun ihan kurkkasin nopeasti tuolta jostain Raamatun sanakirjasta sitä, että kuinka monta kertaa siellä, jopa Uuden testamentin puolella, Jeesus käyttää vihollisesta sen oikeaa nimeä. Me voidaan sanoa siitä vihollinen. Hän on syyttämässä meitä. Hän se on sanomassa minulle ja sinulle, että ei susta ole mihinkään, ei susta tai ja kylläpä sä teit ton huonosti. Elikkä meillä on se taistelu hänen kanssaan. Muistamme Jeesuksen siellä kiusausten tilanteessa. Mene pois, Jeesus käski. Ja kun siellä oli sairaita, jonkun sairaan kohdalla sanottiin, mene pois. Ja jotenkin ajattelen Pietaria. Pietari teki ehdotuksia Jeesukselle. Ja jossakin tilanteissa sillä tavalla, että Jeesus joutui sanomaan aivan niin kuin Pietarissa oli se kiusaaja, mene pois. Tai nainen, joka sairasti 18 vuotta. Kuka oli pitänyt sitä vankina? Tämän sama Herra oli pitänyt sitä vankina ja Jeesus tuli hänet vapauttamaan. Ja
Itselle on jotenkin tämä niin kuin puhutellut tänä päivänä, kun me sairastamme tämmöistäkin erikoista virusta, missä olemme kansakuntina aivan. Tavallaan tuntuu, että me ollaan niin lähellä Herran kuninkaana palaamista, Juudan jalopeuran palaamista, että tällä kaverilla on kova kiire riehua jopa tämmöisen ruton kautta, mitä me tänä päivänä elämme. Ja senkin keskellä sinä ja minä, jotka uskotaan Jeesukseen, niin on oikeastaan aivan ihana ajatella, että kuitenkin minä saan turvallisesti olla ja elää elämään. Ja Raamattu sanoo meille, että älä pelkää. Älä pelkää. Ja minä olen ainakin tämän ottanut jotenkin hyvin konkreettisesti näinä päivinä, kun on paljon ystäviä, jotka kokee valtavaa pelkoa tämän tilanteen kohdalla. Ja kuitenkin ei Jumala tee koskaan virheitä myöskään siinä, jos hän kutsuu joskus jonkun kotiin. Jumala tietää, mikä se aikataulu on. Ja itselle ainakin niin kuin kaiken tämän keskellä, niin Jumala puhuu vaan siitä, että tartuisi entistä enemmän vain tähän sanaan, minkä Jumala on antanut. Ja taistelu on kerrottu siellä vanhassa testamentissa sotina ja maan vallottamisina ja milloin minäkin. Mutta me saamme Uuden liiton kansana tietää, että tavallaan se sota on sitä, mitä sinä ja minä käymme tämän toisen valtian kanssa. Ja voittaja on kuitenkin Jeesus. Ja muistamme varmaan Efesolaiskirjeen 6. luvusta sieltä yhden pienen jakeen. Seurakunnassakin me voimme välillä joutua siihen taisteluun. Mutta se jaehan kertoo meille, ketä vastaan meillä todellinen taistelu on. Ja tämä taistelu on niitä voimia ja valtoja vastaan, jotka hallitsevat taivaan avaruudessa. Efesolaiskirjeen 6. luvusta tämä yksi jae. Meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruudessa. Tätä taistelua me käymme ja sen tähden me kokoonnumme seurakuntaankin kertomaan Jeesuksesta, joka on ainoa, joka on voittanut nämä hallitukset ja vallat. Kysyin tuossa matkalla Raunolta, kun ajettiin, kun oli oikein kaunista, iltarusko meni siellä alas ja kuutamo ja toisella puolella oli mustaa taivasta, että mikäs taivas se onkaan näiden asuinpaikka? Ja Rauno taisi mulle sitä selittääkin, mutta selittäkö itse sitten. Mutta nämä hallitukset ja vallat, kun sinä ja minä ollaan Herran omia, mitä se Herra sanoo? Kun hän varusti opetuslapset, vaikkapa Markus 16 loppu, siellä on meille sanottu jotakin. Ajavat ulos riivaajia, nostavat käsin käärmeitä, juovat jotain kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Jumalan tahto meitä kohtaan on tämä, että me ollaan sen voittajan omia, joka meissä asuu. Hänen henkensä asuu meissä. Ei se ole minä, joka teen näitä, vaan se on Pyhä Henki minun kauttani. Eli mä uskon, että tämän pimeän ajan keskellä Jumala haluaa entistä enemmän ilmestyä sinulle ja minulle niin, että me uskallamme luottaa tähän Herraan, joka on kaikki vallat ja voimat voittanut. Ja me saamme myöskin rukoilla niin kuin tämmöisiä asioita. Ne ei ole mitään semmoisia, että voiko näitä rukoilla.
Mutta minä uskon, että Jumala haluaa entistä enemmän meidän rukoilevan näitä rukouksia myöskin. Mutta muistetaan, että sinulle ja minulla meillä on koko ajan tämä El Shaddai mukana. Koska Jeesus asuu minussa, hänen henkensä asuu minussa, saat sanoa itsellesi. Ja hän on joka tilanteessa mun ja sun elämässä voittaja. Hänelle me annamme kaiken kunnia ja kiitoksen. Aamen. Otetaan yksi laulu tässä välissä. Thank you.
Kiitos, Vesa. Jeesus, rauhaa teille, rakkaat ystävät, Herrassa. Onkohan mä vanhentunut, kun mä ihan näen teitä kaikkia. Joo, mutta mulla on aika hyvin näkö säilynyt. Mä oon nyt jonkun verran yli 80 ja mä oon ostanut nämä silmälasit 3 Intiasta 90-luvulla. Ja nämä vielä toimii. No niin, nämä on bifogalit niin, että mä voin lukea. Joo. Kiitos Herralle. Joo, mä koen oikein kuinka Jumalan rakkaus on täällä. Ja kuinka te olette kaikki rakkaita Jumalalle. Ja tämä on ihan raamatullisesti sanottu, koska Johanneksen 3:16 sanotaan, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, että kuka ikinä häneen uskoo, ja jokainen, joka häneen uskoo, ei yksikään hukkuisi, vaan he on iankaikkinen elämä. Hän on maailmaa rakastanut. Jokainen ihminen on tärkeä, sekä luomisen perusteella Jumala on luonut meidät, ja sitten verilunastuksen perusteella myöskin. Joo. Kiitos Jumalalle. Joo. Ja Raamattu ei sano, että niin on Jumala rakastanut kaikkia muita maailmassa paitsi Rauno Helppiä. Joo. Vaan kaikki on rakkaita hänelle. Niin kuin Jippi-lapset laulaa, että jokainen on tärkeä, Herra meitä kantaa, rakkautta arvoa hän pyytäjille antaa. Eikö se ole ihania ne lasten laulut, Jippi-lasten laulut? Joo. Kiitos Herralle totisesti. Mulla on hyvin voimakkaana ollut ihan alusta asti tämä Jumalan tunteminen, että minkälainen Jumala on. Koska väärät käsitykset Jumalasta, niin ne pitää ihmiset loitolla, sen tähden ne ei ota Jeesusta vastaan, kun he ei tiedä, minkälainen hän on. Ja se mitä Jumala on, niin se antaa meille tervehdyttävän tunnun elämää ja vahvuuden elämää. Mä kutsun sitä, mitä mä oon kokenut 60 vuoden aikana, siitä lähtien, kun Herra vapautti mut huumeista 59 marraskuussa. Olin kuolemassa tuolla Helsingissä huumekohtauksessa ja Jeesus ilmestyi siihen huoneeseen ja esitteli itsensä ja parasi mut, kutsui mut ylös siitä vuoteesta. Ja mä en ikinä unohda, kun mä oon lipsumassa rajan yli, mä olisin nyt 6 tuolla Malmin hautausmaalla sukuhaudassa maan alla 6, ellei se olisi tapahtunut. Joo. Ja rukoilijat saivat ilmoituksen siitä, niin kuin roomalaisten 8:26 sanoi, että henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä aina mitä rukoilla. Mutta henki antaa myös ilmoituksia, mitä rukoilla. Ja saivat ilmoituksen mun hädästä ja rukoilivat, ja Herra saapui. No olihan se aika ihmeellinen kokemus, kun mä olin siinä tuskissa siinä vuoteessa. Ja mä tiesin, kun mä olin Punaisesta Rististä just tullut teho-osastolta ja oli varoitettu. Lääkäri sanoi, että ei yhtään huumeruisket, että sä et kestä. Sun sydän on ihan loppu, sä oot ihan loppu. Sä tarvitset 9 Marian sairaalassa hoitoa. Joo, siihen aikaan niitä hoidettiin Marian sairaalassa 50-luvulla. Joo, niin hän saapui. I tell you, I'm so happy in the Lord. Se on niin valtava yllätys, kertakaikkisesti. Mä en koskaan sellaista, en mä edes tiennyt, enkä mä osannut odottaa mitään sellaista. Ja kun hän saapui, niin hänen persoonastaan, niin semmoinen valtava voimakenttä. Koko huone täyttyi siitä voimakentästä. Oh. Ja sitten hän astui mun vuoteen viereen siihen ja esitteli itsensä ja sanoi, että minä olen Jeesus Kristus. Hän puhui mulle suomea. Ja hän sanoi sitten lisää siitä vielä ja kosketteli mua, kun mä olin hirveässä tuskissa kivu. Kaikki lähti tuskat pois. Tuli tämä läsnäolon ihana. En ole koskaan kokenut. En ikä! En ikä! Olen kokenut mitään sellaista. Jumala varmaan ajatteli, oi poikaparka, sinä luulet, että huumen ruiskassa tulee potkua, kun nyt tulee pyhässä hengessä sellainen potku, että jäät kiinni loppuikään. Joo.
Ja sitten kun hän oli mut parantanut, kaikki oli kivut lähtenyt ja mä olin valtava semmoinen voima, täytti jokaisen solu. Niin hän sanoi, ja nyt nouse ylös vuoteestasi, olet tullut terveeksi. No, tämä olisi nyt muistoa, mitä tapahtui vähän yli 60 vuotta sitten. Mutta katsopas tuota, me emme elä ainoastaan historiallisista muistoista, mitä on tapahtunut. Jumalan suhteen ja Jeesuksen suhteen historiallinen muisto merkitsee myös sitä, että hän on elävä todellinen tänä päivänä. Aamen. Joo. Ja mä huomasin, että tuota läsnäolo jäi ja hän on ollut todellinen kaikkina näinä aikoina. Joo. Ja mä oon yhä enemmän oppinut tuntea ja meidän kannattaa Raamatun perusteella tutustua, minkälainen Jumala on. Täällä tuota Johanneksen ensimmäinen kirje, 4. luku ja 8, 9 ja 10. Mä käytän 33-38 käännöstä. Tää sanotaan, joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Sanotaanpa kaikki yhtään, Jumala on rakkaus. Ja kun Raamattu puhuu Jumalan rakkaudesta, niin kysymyksessä on niin sanottu, jos käytetään kreikan kielistä Uuden testamentin sanaa, agape-rakkaus. Ja se on periaatteellinen, itsensä uhraava, lähimmäisestä huolehtiva, lähimmäistä hoitava periaate, asetelma. Aamen. Ja hän on tietysti myöskin, kyllä hänellä on voimakkaat tunteet siinä myöskin. Joo, kiitos Jumalalle. Jumala on rakkaus. 9. ja siinä ilmestyy meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaa, että me eläisimme hänen kauttansa. Joo. Tämä on mielenkiintoinen sana tämä, että me eläisimme hänen kauttansa. Raamattu selvittää aivan tarkkaan, minkä tähden Jeesus tuli ja mitä tapahtui, kun hän tuli. Ja mitä tapahtui, kun me hyväksytään hänet elämään, otetaan hänet vastaan. Niin kuin Johanneksen ensimmäinen luku sanoo, jakeet 11-12, hän tuli omiensa tykö, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, Johanneksen ensimmäinen luku jäi 12, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Nyt oletteko huomanneet, että eri raamatut sanoo tämän vähän eri tavalla. Toiset sanoo, että saivat oikeuden tulla Jumalan lapsiksi, toiset sanoo voiman. Joo. Alkutekstin sana tähän on exousian. Ja se tarkoittaa sekä oikeuksia, että voimaa, että valtuutta. Ja ne on tuota kaikki hyvin tärkeitä asioita. Mä opin tästä valtuudesta jotakin, kun mä olin Intiassa. Ja tuota, te tiedätte, mä oon siellä ollut aika paljon. Niin tota noin, siellä ei jalankulkijaa kunnioiteta. Siellä oli iso valtatie, mä en muista kuinka monta kaistaa, mutta kaikki törötti. Bussit ja isot kuorma-autot. Brrr. Miten tuosta hyvänen aika yli pääsee? Mä kattelin sitä. Siinä sattui olemaan poliisi. Niin poliisi meni siihen vaan ja nosti kätensä, niin kaikki pysähtyi siihen. Ja sitten hän näytti mulle, kun menee yli. Niin herra alkoi puhumaan mulle ja sanoi, että tuolla poliisilla ei olisi ollut fyysillistä voimaa pysäyttää niitä, mutta hän oli valta. Hän oli valta, joo. Ja Jeesus Kristus, kun hän tuli tänne, niin Raamattu sanoi, että esimerkiksi hän osallistui vereen ja lihaan, mitä meillä on, hebrealaisten 2, 14 ja 15. Ja että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla on kuoleman vallassaan, se on perkeleen. Hän kukisti vihollisen. Joo, se on kertakaikkiaan kukistettu. Joo. Ja viholliselle ei ole minkäänlaista oikeutta vaikuttaa kehenkään, joka turvaa Jeesukseen. Jos joku ei halua turvata, niin tulko omillaan toimeen. Joo. Ja tota noin, sitten kolossalaisen 2.15 sanotaan, että hän sai riemuvoiton, riisui henkivallat ja voimat ja vallat aseista. Asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi ja sai riemuvoiton. Joo. Tämä evankeliumi, evangelion, niin mulla ei ole täällä esimerkiksi Novumis
novumia mukana, mutta jos luette novumista, mitä siellä sanotaan, niin oikeastaan mulla on tuossa lainaus siitä. Mun better say it so. Okay. Koska kristillisessä elämässä, kun me turvataan Herraa, heti on täydellinen ero niihin nähden, jotka eivät turvaa. Joo, Golgata todistaa sen. Siellä on kaksi ryöväriä. Toinen turvaa Herraa ja heti on paketti. Se on aina pakettiratkaisu. Koko paketti tuli heti. Olet oleva kanssani paratiisissa. Toinen ryöväri ei halunnut. Joo. Ei ole pakko mennä taivaassa, ellei halu. Mutta jos joku haluaa, niin welcome! Jumala antaa, mitä me haluamme. Jos joku haluaa mennä taivaaseen, se pääsee, mutta tietysti täytyy Jumalan ehdolla mennä. Joo, kiitos olkoon Herran, totisesti. Joo, niin mikä on se pohjavire oikein, semmoinen hengen laatu, sisäinen sielun laatu, elämän laatu, joka meillä on oikeus, koska me ollaan otettu Jeesus vastaan. Ei meidän elämä perustu siihen, mitä me olemme, vaan siihen, mitä Jumala on. Joo. Siihen se perustuu. Vai mitä? Voitko sanoa aamen? Joo. Kiitos Herralle. Halleluja. Niin täällä on Novumissa osa 5 sivulla 380 sanotaan näin. Sanalla evangelion on Uudessa testamentissa valtava merkityssisältö, jonka lähtökohta on yksinkertaisesti se, että evankeliumi on ymmärrettävä voiton sanomaksi. Näin ollen, kuinka monet teistä, te turvatte Jeesuksen, mä tiedän, mutta nosta kätesi kuitenkin, okei, okay, joo. Ja voitko sanoa, että Jeesus on minun vapahtajani? Voitko sanoa, että Jeesus on minun herrani? Minä olen Jumalan oma. Okei. Okay. Silloin evankeliumi on siis hyvä sanoma, se on ymmärrettävä voiton sanomaksi. Ja meidän elämä perustuu ei siihen, mitä me olemme, vaan siihen, mitä hän on. Ja mitä hän sitten merkitsee meidän elämää. Sekä kreikkalaisen alkuperänsä että septuaginnan välityksen saadun hebrean kielen taustansa mukaan evangelion, evankeliumi, tarkoittaa hyvää sanomaa taistelukentältä. Viestiä voitosta. Tämä on sanan perusmerkitys myös Uudessa testamentissa. Evankeliumi on sanoma Kristuksen voitosta. Vihollinen on voitettu. Väkevämpi on sitonut väkevä. Kiitos olkoon Herra. Ja näin ollen meillä on oikeus kaikissa tilanteissa hyväksyä tämä Raamatun ilmoitus, joka menee kyllä läpi koko Raamatun. Et Jumala on Jumala kaikissa tilanteissa. Joo. Kyllä Jumala pärjää. Ja mulla oli omat syy, minkä tähän mä käytin huumeita. Hei. Joo. Kyllä Amerikan AA-liike, mä oon sielläkin ollut mukana toiminnassa, niin ne sanoi ihan oikein, että päihteet ei ole se varsinainen ongelma. Joo. Olemassa määrättyjä syitä. Joskin osat sitten menee vaan porukan mukana, saattaa alkaa käyttää ilman mitään syitä. Ne viedään vaan mukana. Mutta mullakin oli paljon luonnehäirikkö. Nyt parantunut. Voi hyvää. Mulla on hirveän vaikea kohdata elämän sellaisia haasteita, jos mä koin, että mulla ei ole nyt oikein kykyä pärjätä tuossa. Joo. On hirveän vaikea. No totta kai, tämä huvimaailma kaikki ne ehdottaa päihteitä ratkaisuna, joka on ehdottomasti väärä ratkaisu. Joo. Niin kyllähän se niin on, että kyllähän siinä hurja vauhti tulee, kun pistät huumetta ruiskeena suoneen. Mutta sen jälkeen, kun Jeesus tuli mun elämään, mä huomasin, että hei, jos Jumala on mun kanssani, niin kyllä hän pärjää. Ja hän pärjää joka tilanteessa. Joo. Et mulla ei ole ollenkaan syytä olla hermostunut eikä peljätä missään tilanteessa. Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Mä sain uuden rohkeuden, johon mä en luonnostani ole ollenkaan. En mä ole mitenkään sellainen luonnetyyppi, joka on luonnostaan, sanoisinko, rohkea. Eri luonnetyypit, toiset on luonnostakin rohkeita. Mutta Paavalikin, vaikka oli sellainen luonnetyyppi, että hän oli luonnostaan rohkea,
Ne oli niin vaikeita asioita kohdata, harva se kaupungissa kivitettiin. Niin hän sanoi, että rukoilkaa puolestani, että minä julistaisin evankeliumia rohkeasti niin kuin minun tulee julistaa. Niin hän sai myöskin rohkaisun Jumalalta. David sanoi, että kun minä olin ahdistuksessa, I called upon the Lord and he made me bold, sanoi New King James version sanoi, hän teki minut rohkeaksi, David sanoi, joo. Niin kun ajattelet, että Jumala on sinun kanssasi, rakas ystävä, niin eikö tämä ajatus pelkästään anna sulle uuden suhtautumisvoiman elämäntilanteisiin, uuden asennevoiman, joo, suhtautua. Tästä on kysymys, joo. Minä olen hyvin tunnepitoinen henkilö ja mä tykkään Jeesuksesta. Mä tykkään virsistä ja laulusta. Ja kun mä ajattelen ja olen tutustunut Jumalan luonteeseen, niin ei nyt mikään ihme, että mä olen innostunut. Joo, kyllä. Eräs amerikkalainen saarnaaja sanoi, että jos Jeesuksen tunteminen yhtään liikuta sua, sä oot kuollut puupölkky. No ei sun tarvitse olla ihan niin kuin minä. Mutta kuitenkin se varsinainen voima, mitä me tarvitaan joka päivä, on, niin kuin sanotaan Jesajan 30:15, rauhallisuus ja luottamus on teidän väkevyytenne. Joo. Luottamus Herraan, että hän on luotettava. Aamen. Ja tiedätkö, kun mä puhun tätä, niin mä koen, kuinka Jumala on luotettava, uskollinen ja hyvä sinun elämässäsi ja pienimpiä yksityiskohtia myöten. Tutki Raamattua oikein ja katso, mitä Jeesus merkitsee sun elämää. Joo. Ei ole niin suurta ja vaikeaa asiaa, että se olisi liian vaikea hänelle. Että hän sanoisi, että voi kuule, lapsi kulta, tämä on kyllä nyt vähän liian vaikea. Se on vähän vaikea mullekin. Koita nyt selvitä tänä päivänä tästä yksin ja katsotaan, jos huomenna olisi jotain helpompaa. Joo. Jumala on Jumala. Ja niin vaikeaa asiaa ei tule, että hän lakkaisi olemasta Jumala. Eikä hän joudu pois valtaistuimelta, kun me joudutaan vaikeuksiin, vaan hän on. Varmasti hyväksyt ja anteeksi vaan, jos mä pyydän teitä myöskin toiminnallisesti olemaan mukana. Mä oon ollut apulaispastorina, no miten sitä nykyisin voi sanoa, ettei sanota rasistiksi, mutta mulla menee oikein hyvin värillisten kanssa. Intiaanien, Amerikan intiaanien kanssa ja vain Negerikirkossa, City of Niles, Indiana. Mä olin apulaispastorina siellä ja mä opin aika paljon heiltä, he ovat hyvin eläväisiä. Niin Jumala on Jumala. Joo, kiitos Herralle. Mä muistan, kun uskonelämän alkuaikana mä yritin pinnistää uskoa, että mä uskon vaikeissa tilanteissa. Niin Herra sanoi mulle, että kuule, ei se siitä ole kysymys, älä yritä ollenkaan. Ja kysymys on siitä, hyväksytkö, että minä olen Jumala kaikissa tilanteissa? Päätätkö kunnioittaa mua Jumalana, vaikka olisi kuin vaikea tilanne? Joo. Ja mä sanoin, Herra, tuohon on helppo. Sä oot joka tapauksessa Jumala, vaikka mä kunnioitakaan. Saati sitten, jos mä kunnioitan, niin minäkin alan tuntua vähän parempalta elämässä. Joo. Kiitos Herra. Nostapa kätesi itsesi ja oman perheesi puolesta ja kaiken sen puolesta, mitä sinä olet, ja sano, Jumala on Jumala. Minunkin kohdallani. Hän hoitaa minut ja kaikki mun asiat. Aamen. Kiitos Herra. Tämä on nimittäin, kun mä ajattelen päivittäistä vaellusta, kuinka se on tärkeää tämä, että me Raamatun perusteella nähdään, että Jumala on lähellä meitä ja että hän hoitaa meidän asioita. Ja yksityiskohtittain. Ei ole niin pientä asiaa, ei voida sanoa, hei, että hän sanoi, että no, tuo on niin pieni ja vähäpätöinen, että mä oon oikeastaan kiinnostunut paneutumaan, mulla on näitä suuria asioita, mä hoidan tähtimaailmaa ja kaikkia, että koeta sä nyt hoitaa itse noin pikkuasiat. Ei ole näin, vaan Jumala on kiinnostunut ihan pienimmistäkin asioista olla mukana. Hän ei jätä koskaan meitä yksin. Sen tähden hän kuvasi sitä sillä, ettei yhtään hiusta
katkaista. Matteuksen 30, ei kun 10. luku 30. jae. Joo. Ei yhtään hiussa kuvaa sitä. Ja sitten hän sanoi, katsokaa kedon kukkia. Jumala on kiinnostunut jokaisesta kedon kukastakin pienestä. Mulla on semmoinen ihana taulu siellä kotona. Se on näitä Billy Grahamin kalentereista tulleita kuvia. Siinä on valtava ihana kukkaketo. Ja sitten siinä lukee, että Jumala on kiinnostunut hyvin pienistäkin yksityiskohdista, vieläpä jokaisen kukan pienistä terälehdistä. Tiedätkö, kuinka mä koin oikein hengessä, kuinka hän on kiinnostunut sinusta. Sä oot rakas Jumalalle. Häneltä ei ole jäänyt huomioimatta se sun tuskallinen asia, jonka kanssa oot painiskella. Hänellä on ratkaisu siihen. Neuvottele hänen kanssa kahden kesken. Avaa Raamattu, lue. Psalmien kirja on hyvä siihen. Jumala haluaa näyttää sinulle, että hän kuulee nimenomaan sinun rukouksesi, kun sä itse rukoilet. Että hän on siinä, että hän on just nimenomaan sinua varten ja kaikissa näissä asioissa. Joo. Tämä oli mielenkiintoinen laulu, tämä El Shaddai. Mulla on noin pitkä lista Jumalan hebreakielisiä nimiä, miten hän ilmaisi itsensä vanhassa testamentissa, vanhassa liitossa. Jokainen niistä nimistä kuvaa, mitä hän merkitsee siihen tilanteeseen, missä hän ilmoitti itsensä sillä nimellä. Tiedätkö tämä El Shaddai? Hän ilmaisi itsensä ensimmäisen kerran El Shaddai-nimellä ensimmäisen Mooseksen 17.1. Kun Abraham oli 99-vuotias, vai oliko se periaatteessa 100? Ainakin se oli 100-vuotias, kun Isak syntyi. Ja Saara oli 90-vuotias. 25 vuotta aikaisemmin oli annettu lupaus jälkeläisistä ja lapsesta. Joo. Ja nyt nämä oli tullut niin vanhaksi, että ei ollut enää kyllä minkäänlaista inhimillistä toivoa. Ja oikeastaan viimeinenkin mahdollisuus ja toivon säde oli lopullisesti sammunut, että lasta ei voi tulla. Silloin on Jumalan toiminnan aika. Silloin hän astuu esille, että okei, nyt on ihmisten mahdollisuudet loppu. Nyt minun mahdollisuudet vasta alkavat. Eli on tuhansia mahdollisuuksia hänellä. Ja tämä El Shaddai tarkoittaa että hän on kaikki riittävä kaikkeen, Jumala, joka on enemmän kuin tarpeeksi, pätee kaikessa, hallitsee kaikessa, pienetkin yksityiskohdat ja suorastaan tulvii avuksi. El Shaddai, El Shaddai, God Almighty Adonai, age to age you still the same, by the power of your name. Mä en osannut ihan sun sanoillasi laulaa sitä, mutta mä laulan monta kertaa Jumala edessä kahdestaan. Joo. Sinäkin voit laulaa, vaikka se on laulu ääntä, kun oot sinä yksin ja Jumala. Ja se on ihana hetki, kun sä oikein läheisesti seurustelet Herran kanssa, sillä Herra on lähellä sinua. Joo, kyllä. Ja Jumala on laittanut kaikki näin meille valmiiksi, että me eläisimme hänen kauttansa. Sen tähden hän tuli. Joo. Nyt Johanneksen 10:10 Jeesus sanoi, että varas ei tule muuta kuin tappamaan, varastaa tappamaan ja tuhoamaan. Ja hän viittasi tällä paholaisiin, josta vaimonikin mainitsi tässä, ja Raamattu puhui siitä aika paljon, kuinka Jeesus voitti hänet ja vapautti meidät siitä. Et sitten hän sanoi, mutta minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Aamen. Nyt jos hän puhuisi siitä elämästä, joka meillä on jo, ja että hän vaan toisi lisäyksen siihen, niin se ei pitäisi paikkansa. Hän tuo kokonaan uudenlaatuisen elämän voimakentän taivaallista ulottuvuudesta, esimaistiaisen taivaasta, foretaste of heaven. Joo. Raamattu puhuu tällaista elämästä. Joo.
Ja mä muistan, kun mä kerroin mun paidekavereille, että Herra oli pelastanut minut ja mä sanoin, kerron niille ja huumeiden käyttäjä kaveritkin, ne tuli monta kertaa mulla ja sanoi, kerro uudestaan, mitä sä oot kokenut. Ja sitten yksi kaveri, joka oli alkoholisti ja hänen kanssaan mä pämppäsin aika paljon ennen kuin rupesin huumeita käyttää, niin mä sanoin, hei Mara, mä oon löytänyt Jeesuksen ja pelastuksen, iankaikkisen elämän Jeesuksessa. Mara katsoi mua ja sanoi, voi Brenkku, kun mä jaksaisin elää yhden päivän. Mä sanoin, Mara, ei se ole vaan pitkä ajanjakso, se on uudenlaatuinen voimakenttä. Me koetaan todella uudenlaista henkistä voimaa, hengen voimaa. Joo, kyllä. Ja Raamatun mukaan se voi mennä myöskin ihan kaikille elämän alueille. Joissakin tapauksissa tarvitaan vähän enemmän meidän yhteistyötä, kun Jumala ei tehnyt meitä robotiksi. Jos olisi tehnyt hän vaan lapios kaikki siunaukset sisälle väkisin. Mutta nyt sen tähden rukouskin on annettu. Ei se annettu sen tähden, että sä taivuttelet Jumalaa ikään kuin se olisi haluton antamaan. Vaan Jaakobin 4. luku, 3. ja 4. jae sanotaan, että teillä ei ole, koska te anoa. Joo. Niin Jumala ei väkisin anna. Ja sen tähden mä näkisin rukouksen niin, että kun mä Jumalalle ilmoitan, hän on, että tämä on mun tarve, mä näytän alueita, joihin mä hyväksyn hänen siunauksensa, hänen toimintansa, hänen apunsa. Mä osoitan sen, ettei kukaan voi sanoa, että hän pakkovallalla hoitaa meitä kuin robotteja. Meillä on vapaa valintaoikeus. Me käytetään valintaoikeutta, kun me rukoillaan. Joo. Niin kokeilepa tätä. Joo. Ja sen tähden kaikki on valmiina. Tämä on oikein Raamattu sellainen perustotuus. Kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Joo. Kiitos olkoon Herra. Ja häissä on kaikki, pöydät on katettu. Joo. Ja jos mä istun siellä pöydässä, mä tarvin, että voitko antaa mulle voita tuosta? Voitko antaa mulle leipää? Kaikki on valmiina. Ja voi kuule Raamattu kuvaa tätä kannasta kanteen. Muistatteko, kun Jeesus sanoi, katsokaa taivaan lintuja. Ei ne työtä tee eikä kehrää. Kuitenkin Jumala ruokkii ne kaikki. Mä rupesin ajattelemaan, tämä on Matteuksen 6.26 jae. Niin mä rupesin ajattelemaan, vai niin, että ne ei työtä tee eikä kehrää. Nehän näyttää olevan hurjan kiireisiä. Joo, tup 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 tup, koko ajan. Ja Herra sanoi mulle, niin, ne on kiireisiä valmiiksi katetussa pöydässä. Ne eivät ole kiireisiä taivuttaakseen minua antamaan jotain, ikään kuin olisi halutaan, vaan se on valmiiksi katettu pöytä. Joo. Ja tämä on perussanoma, kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Kaikki on täytetty, oli voittohuuto Kolkatalla. Aamen. Ja Jumalan rakkaus on niin suuri, että tässäkin sitten sanotaan tässä Johanneksen 4. luku, missä mä luin tuon, niin 10. jää. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä, lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Siinä on rakkaus. Nyt ajatellaanpa vähän rakkautta. Niin rakkauden perusolemus on se, että se on oma-aloitteisesti toimiva. Jos ei se ole sitä, se on rakkautta ollenkaan. Jos sitä täytyy herätellä, jos sitä täytyy taivutella, jos sitä täytyy tökkiä vauhtiin, se on ollenkaan rakkautta. Kumpi oikeastaan aktiivisempi, saatana vai Jumala? Voi, totta kai Jumala, ota vastaan. Voi hyvänen aika. Joo. Niin rakkaus on hurjan innokas. Joo. Hei, täällä on jonkun verran miehiä. Kuinka monet teistä miehistä muistatte, kun sä rakastuit vaimoosi? Joo. En tiedä, onko se miten totta tänä päivänä, mutta toivottavasti on. No niin. Jos ajatellaan nuorta miestä, joka on rakastunut, niin kyllä se niin on, että sitä joutuu pikemminkin pidättelemään. Joo. Joo. Joo.
Ja kuule, virta on rakkauden voimalla ylhäällä taivaasta. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansa, vaan antoi hänet meidän kaikkien edestä, kuinka hän lahjoittaisi kaikkea muutakin hänen kansansa. Joo. Hän on vaan määrännyt, että se on kaikki Jeesuksessa, kaikki vain hänen kauttansa. Mikään muu nimi ei toimi, mikään muu persona ei toimi, mutta tämä toimii kaikille. Joo. Kiitos Herralle. Siellä rakkauden innokkuuden tulvalla. Ja kun mä ajattelin tätä ja tutkin Herran edessä, niin Herra sanoi mulle, lue Hosean 14.5. Ja mä luin sen, niin Jumala sanoi siellä, omasta halustani minä teitä rakastan. Omasta halustani, joo. Että Jumala on halukas, joo. Ja kun me katsomme ja ymmärrämme, minkälainen Jumala on meidän elämämme virittyy samaa vireeseen hänen kanssansa. Ja se on tervehdyttävää. Joo. Meillä on kaikilla luonnostaan väärä käsitys Jumalasta, myöskin kun rukoilemme. Joo. Niin on hyvin helppo lipsahtaa siihen käsitykseen, että Jumala halutaan. On kaikki varmaan painiskeltu Herran kanssa. Joo. Minäkin mä muistan ollut sellaisissa tilanteissa, niin on kovasti rukoilija painiskellut. Ja sitten lopuksi tulee semmoinen tunto, no vastaa nyt tällä kertaa, mä vaivaan sua kuin ensi kuussa. Silloin ihminen on ihan pimeä. Ei se tunne Jumalaa ollenkaan. Joo. Jumala on koko ajan halukas ja innokas. Joo. Toisen aikakirjan 16.9. I'm so happy in the Lord because the Bible, Raamattu todistaa tätä Jumalan hyvyyttä, rakkautta, innokkuutta, halukkuutta ihan kannessa kanteen. Toisen aikakirjan 16.9. siellä sanotaan, Herran silmät tarkkaavat kaikkea maata, että hän voimakkaasti auttaisi niitä, jotka ehyellä sydämellä hänelle antautuneet. Tämä on yksi niistä jakeista, jotka englanninkielisessä Raamatussa puhutaan, että Jumala juoksee. Ja sä tiedät, Jumala on nopea, kun hän juoksee. The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth. Näyttääkseen, kuinka väkevä hän on. Joo. Jos Jumala etsii, kuka olisi halukas ottaa häntä vastaan? Mä muistan, kun se avautuu, mä sanon, voi kiitos Herra, tässä. Pysäyt tähän. Minä tarvin sinua. Joo. Kiitos Herralle. Ja mä ymmärrän sen, että Jumala on lähettänyt kaikki meidät tänne. Rakas ystävä, sinä, joka istut siellä, ootpa kuka tahansa, niin meitä ei täällä nyt ole niin monta, mutta kun meitä on. Ja kuulijat siellä myöskin internetissä voi olla vaikka 1000 katsomassa sitten, I don't know. Niin tiedätkö mitä? Sinä et vahingossa ajelehtinut tänne. Jumalalla on tarkoitus sua varten. Joo, ihan varmaa. Jumalalla on tarkoitus. Joo. Kiitos Herralle. Ei mikään muu ole niin tervehdyttävää meidän koko olemukselle, kuin se Jumalan tunteminen, kuinka hyvä hän on ja kuinka rakastava hän on. Siitä tulee niin tavattoman suuri turvallisuus myöskin. Kaikki nämä kielteiset asiat, niin kuin pelko ynnä muut ja stressi liittyvät kaikki nämä kielteiseen stressiin, niin ne ei ole edullisia terveydelle. Joo. Murtunut sydän kuivattaa luut, mutta terveydeksi on iloinen sydän, sanotaan sananlaskuissa. Joo. Niin kun mä ajattelen tässä mun vaellusta 60 vuotta yli Herran kanssa, mitä hän on merkinnyt mun elämää, niin mä oon iloinen, että oon vähitellen oppinut tuntea häntä paremmin ja paremmin. Ja ilman mitään puristamista Jumalan tunteminen, se herättää varmuuden ja luottamuksen. Joo. Että hän on täysin luotettava. Kiitos olkoon Herran. Ja Jumala on kaikki valtias, hän voi tehdä mitä vaan. Me ollaan kasvattu tässä kristillisessä kulttuurissa ja meillä on luonnostaan hyvin paljon oikeita käsityksiä Jumalasta. Ja yksi käsitys on se, että kun Jumalasta on kysymys, hän on rajoittamaton. Joo, eikö se olekin? Onko samaa mieltä? Jumala on rajoittamaton. Okei, joo. Hän voi tehdä mitä vaan.
Jeremian kirjan 32:27 Jumala sanoo, minä olen kaiken lihan Jumala, onko mikään mahdotonta minulle? Onko mikään mahdotonta minulle? Markuksen 10:27, kun opetuslapset ihmetteli, että miten sitten voi ihminen pelastua ja muuta, niin Jeesus sanoi, että ihmiselle se on mahdotonta, mutta Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Joo. Ja sitten englantilainen raamattu sanoo, with God, nothing is impossible. Jumalan kanssa ei ole mikään mahdotonta. Jumalalle ei ole mitään mahdotonta. Joo. Näin se on totta. Nyt kun niin paljon rukouspyyntöjä tulee meillekin ja tuo TV7 rukousohjelma, niin se räjäytti suorastaan sen valtavasti. Niin pari tuhatta pyyntöä tulee iltaa kohti ja paljon puhelinsoittoja ja muita. Ja kyllä et ollenkaan niin paljon käsittelee niitä. Niin ihmiset tarvitsisivat raamattutietoutta hyvin selkeästi, miten Jumala toimii rukouksessa. Hyvin monet ovat siitä ihmeissään, että minkä tähden niin se on niin sitkeitä ja mä rukoilen näiden läheisteni puolesta, mä rukoilen näiden ihmisten puolesta, jotka on hädässä. Ja ei näytä oikein nopeasti vaikuttaa. Miten se on niin hidassa tämä touhu, että Jumala on niin hidas vastaamaan, tulee tämmöinen. Raamattu selittää tieteellisellä tarkkuudella, miten Jumala toimii rukouksessa. Joo, kyllä. Ja yksi semmoinen raamatun totuus on, että mistä jo mä mainitsin, että Jumalan hallinta on rakkauden hallinta ja hän ei suorita pakkovaltaa. Joo. Jos hän suorittaisi, olisi hyvin helppo. Me voitaisiin sanoa, että pelasta Matti, Pekka ja Jussi ja se olisi kuin halunhakkuu. Kaikki tapahtuisi tossa. Joo. Mutta Jumala ei pakota ketään. Hän etsii vapaaehtoista suostumusta ja rakkausyhteyttä meihin. Hän haluaa, että ihminen on rakkaussuhteessa häneen. Voitko sanoa aamen? Aamen. Joo. Vapaaehtoisesti. Sen tähän se ottaa aikaa. Hän suostuttelee, lämmittelee ja muokkaa tilanteita. Ja sitten me tiedämme myöskin ihan luonnosta. Niin, jos Jumala ei anna maanviljelle auringonpaistetta ja sadetta ja hedelmällistä maaperää, ja sellaista ilmasto-olosuhdetta, että voi viljellä, talvellahan ei kukaan voi, niin ei maanviljelijä voi mitään tehdä. Joo. Mutta kun Jumala antaa sen, ja on kesäaika ja voi viljellä, niin maanviljelijä joutuu toimimaan yhteistyössä Jumalan kanssa. Jos hän istuu pellon reunassa vaan ja sanoo, että Jumalalla on kaikki mahdollista, hän on kaikki valtias, hän voi tehdä kaiken, mikään on hänelle mahdotonta, minä vaan istun ja katselen tässä, niin ei mitään tapahdu. Ja siis meidät on luotu myöskin yhteistyöhön Jumalan kanssa. Ootko samaa mieltä? Amen. Ja sen tähden joissakin tilanteissa ei tarvita meidän yhteistyötä, joissakin tarvitaan. Matteuksen evankeliumin 8. luku siitä alusta, niin se pitalinen tuli Jeesuksen tykö ja sanoi, Herra, Rabbi, jos sinä tahdot, sä voit mut puhdistaa. Jeesus sanoi, minä tahdon puhdistu, ja heti hän puhdistui. Joo. Se rukous heti kuultiin ja heti toteutui, huomaatko. Raamatun opetus on, kun turvaamme Jeesukseen ja hänen persona-arvollisuus on niin suuri, rukoukset on heti kuultu. Aamen. Ellei ne sitten ole Jumalan tahdon vastaisia, ei hän halua toimia tahtonsa vastaisesti. No niin, heti tapahtui. Siinä ei tarvittu, ei sen pitalliseen tarvinnut mitään yhteistyötä Jumalan kanssa muuta kuin pyytää, vaan sanoa, mihin hän tarvitsi apua. Lukkaan 17. luku, 10 pitallista tuli. Nostapa 10 sormea ylös. Ollaan hetken, kun lasten luokalla vapaudutaan aikuisjänkkyydestä ja sanoo 10 pitallista. No niin, ihmisjoukot oli yleensä Jeesuksen ympärillä suuria, ne katsovat, että ja aina kun ihmiset tuli, ne parani siinä ja lähtivät parantuneena pois. Nämä 10 pitalista tulivat ja Jeesus sanoi heille, menkää näyttämään itsenne papeille. Kansa ihmetteli, että ne tuli, mä oon nimittäin pitalisten leireillä tehnyt työtä,
Intiassa, ja mä oon nähnyt, niiltä voi puuttua sormia, nenää, korvaa, vaikka mitä. Siellä on vaan joku ihosairaus tuossa. Kysymyksessä on hyvin vakava asia. Niin katsovat, että mikä kumma. Ne tuli näin sairaana, Jeesus sanoi niille jotakin, ne lähti yhtä sairaana. Ei mitään näyttänyt tapahtuvan. Kuuliko Jeesus sen rukoon? Menkää näyttämään itsenne papeille, hän sanoi. Raamattu sanoi, heidän mennessään he puhdistuivat. Heti kuultu rukous toteutui vähän myöhemmin. Ja jos me tiedämme, mitä Raamattu opettaa rukouksesta, Jumalan toiminnasta, kaikki mahdollisuudet pettymykseen, kaikki mahdollisuudet epäuskoon, kaikki mahdollisuudet, että miksi kysymyksiä loppuu ikuisesti. Sillä me tunnemme hänet, johon me turvaamme. Me tunnemme hänen luotettavuutensa. Me tunnemme hänet ja tiedämme, miten hän toimii. Me emme toimi pimeydessä, vaan tämä kirja antaa meille ihan tarkat ohjeet. 70-luvulla asuttiin Yhdysvalloissa, niin me oltiin mukana sellaisessa rukousryhmässä. Se on ABCs of Prayer, ABC. Ja jokainen kirja niistä tarkoitti jotakin asiaa, Raamatun teksti. Niin he kirjoittivat sellaisen kirjan, että The Science of Prayer, it's ABCs. Ja he sanovat siinä kirjassa, he sanovat, että Jumalan toiminta Raamatussa on niin selkeästi sanottu myöskin rukouksessa, että siinä on tieteellistä tarkkuutta. Joo. Ja niin se on. Joo, kyllä. Jumalassa on jotain äärettömän varmaa. Se ei ole kuin myrskyä ja meri, että me ei tiedetä yhtään, mihin me kellutaan. Me ollaanko me täällä ilman karttaa ja kompassia? Vai miten tässä oikein tilanne on? Meillä on kartta ja meillä on kompassi. Ja sen tähden se on mielenkiintoista lukea ja tutkia. Joo, kiitos Herralle. Ja minkä tähden tämä on meille niin tärkeää myöskin tämä Jumalan tuntea, minkälainen hän on luonteeltaan? Joo. Ei se ole vaikea uskoa, jos Jumala yleensä uskoa, ei se ole vaikea uskoa, että hän voi tehdä mitä vaan. Jaakobin kirjassa sanotaan, että riivajatkin uskovat ja vapisevat. Jos on käsitys, että Jumala on, niin Jumala on. Absolutely. Minkälainen hän on luonteeltaan? Ja sillä on valtava vaikutus sillä, minkälainen hän on luonteeltaan meihin. Joo. Niin oletteko huomannut myöskin ihmissuhdekentässä, kun me eletään ihmisten kanssa. Ihmisiä on erilaisia. Ja on sellaisia ihmisiä, jotka minä olen entinen oikein luonnehäirikkö ja poliisien jahtaama. Joka maassa, mihin meni, joudun vankilaan. En mä kauhean paha ollut, mutta jotain vaan aina tapahtuu. Joo. Niin on sellaisia ihmisiä, että kun sä oot niiden kanssa tekemisissä, tulee kummallinen, ahdistava tuntu. Oletko huomannut? Sitten on sellaisia ihmisiä, jotka, kun sä oot niiden kanssa tekemisissä, niin on semmoinen ylösnostava, myönteinen vaikutus. Joo. Nyt käsitys Jumalasta, niin maailma on pimeydessä Jumalasta saamansa väärän käsityksen tähden. Yksi hengellinen johtaja sanoi mulle muutama vuosi sitten Pohjois-Suomesta ja sanoi, että Rauno, eikö se ole niin, että nämä väärät käsitykset Jumalasta, harhakäsitykset, on suurin este herätykselle ja Pyhän Hengen työlle. Ja kun mä muistan, kun mä kohtasin ensimmäisen kerran, kun mua vedotti, että mä annan elämäni Jeesukselle. Ja mun setä oli tullut uskoon just vähän ennen kuin sota loppui, hän oli tykistöupseeri. Niin seistiin mummon keittiössä siellä ja hän oli siinä metrin päässä minusta. Ja hän sanoi, kutsui mua Ranaksi. Hän sanoi, Rana, Jumala on tässä. Mä ajattelin, voi hyvänen aika, että Jumala on tässä läsnä. Sitten hän avasi kätensä ja sanoi, että tartu tuohon käteen, ota vastaan Jeesus Kristus. Sä saat heti kokea, että Jumala on tässä. Silloin mä pelästyin. Mä ajattelin, voi hyvänen aika, en mä tiedä minkälainen hän on. Että mulla on aivan tarpeeksi ongelmia jo nytte. Ja vielä pitäisi uskoa tulla. Että emme kestä enää. Ylimääräistä taakka. Uskonnollinen rasite ja taakka vielä päälle. Sehän katkaisee mun selän. Ja mä sitten sanoin, Rana, mä motitan sut rukouksella.
Se oli sodasta tullut tykistöupseeri, niin silloin nämä sotaväen sanastot, minä motitan sut rukouksella. No niin, minä mä naurahdin vaan, en pilkatakseen, koska mä pelkäsin. Mä ajattelin, jos Jumala on olemassa, niin mä en kyllä hänen varpaille astu. Että hänen kanssa ei voi tapella. Paras pysyä erossa. Joo, mutta niin hän motitti mut rukouksella. Mutta nämä käsitteet Jumalasta. Mä luin amerikkalaista rukouskirjasta, se oli 1800-luvun kirjoja, ja kuuntelepa minkälainen ajatus siinä oli. Ja se pysäytti minut, koska mä oon luonnostaan kielteinen luonnetyyppi. Ja sen seurauksena mä myöskin Jumalaa ajattelin kielteisenä vaikutuksena minuun. Ja niin siinä sanottiin, että jos sinä uskot, että Jumala pyrkii kaitselmuksellaan vahingoittamaan sinua, niin se rikkoo sun sielusi tavalla, joka mikään muu ei riko. Ja kuin totta se on. Ja ihmisellä on paljon tällaisia käsityksiä. Joo. Ja mä rupesin tutkimaan sitä. Ja toisaalta sitten, niin kuinka tervehdyttävää on, jos sä koet, että Jumala on turvallinen. Jos sä koet, että hän rakastaa. Jos sä koet. Jokainen meistä on tehnyt kyllä virheitä ja syntejä. Kaikenlaisia. Se on Adam ja Eevan syy ja Luciferi. Nehän ne kasas tämän lastin meidän päälle. Toki meillä on omakin kauha sekoittamassa sitä soppaa, mutta joo. Mä muistan, kun mä olin oikein, kuka meistä olisi joskus hirveän pettynyt itseemme. Ja varmaan sinäkin olet kokenut, että olet hirveän pettynyt. Ja kuitenkin me sitten, jotka tunnetaan Jeesusta, me turvataan häneen. Niin kyllä mä hämmästyin. I tell you, mä hämmästyin, että siellä ei ollut yhtään kiveä mua varten. Se oli sydämellinen ymmärtäväisyys, rakkaus, hyväksyminen. Ei kuitenkaan niin, että hän olisi synnin palvelija, mutta hän on syntisen puolustaja. Joo. Se oli niin valtava armo ja rakkaus, että se sulatti mut kokonaan. Joo. Rakkaus ja hyvyys on suuri voima muuttaa ihmistä. Sen tämän roomalaisten 2:4 sanoo, että Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Joo. Ja nyt mä ihan tuosta alusta asti, mä koin, kuinka sydämellisesti Herra rakastaa sua, Jumala rakastaa. Ja kaikki sun asiasi, pienet ja suuret, hän on nähnyt ja hän on siinä mukana ja haluaa auttaa ja haluaa muuttaa ja parantaa. Ei kaikki tapahdu kuin instant coffee, silmän räpäyks, mutta tapahtukoopa hitaasti tai nopeasti, niin sä oot rakkauden hoidossa. Rakkauden hoidossa. Kiitos Jumalalle. Hallelujaa. Ja Raamattu puhuu myöskin siitä, yksi rakkauden periaateolemus on se, että niin kuin isä ja äitikin, niin kun ne kattelee lasta ja lasta kasvaa, niin ne etukäteen katsoo, että jaha, tuo pikkanen tarvitsee kohta tällaisia vaatteita, tällaisia kenkiä ja näitä. Joo. Niin samoin Jumala myöskin. Ja tämä tulee nyt hengessä. Jumala on valmistavassa sinulle jotain hyvää. Something good is gonna happen to you. Joo. Jos haluat tietää, mitä Jumala suunnittelee sun tulevaisuutta nähden, ja myös sinun ja kaikki, koska kaikki olette rakkaita Jumalalle. Jeremian 29:11 Jumala sanoo suoraan, minä tunnen suunnitelmani sinua varten. Ei turmion suunnitelmat, vaan hyvät. Minä annan sulle tulevaisuuden ja annan toivon. Ja sitten teille tulee vielä Jesaja 41:10. Älä pelkää, sanoo Herra. Minä olen sinun Jumalasi.
minä autan sinua. Englantilainen Raamattu sanoo, aivan varmasti minä autan sinua. Aivan varmasti minä. Surely I will sustain you. Surely I will uphold you. Minä ylläpidän sinua. Ja minä vahvistan sinua. Aivan varmasti vahvistan. Ja minun elämäni sanoma, mitä mä oon kokenut, Jeesus vahvuus ihmiselämään. Ja voi hyvällä aika, mulla pulputtaa niin, että mun täytyy kyllä ihan aikataulun mukaan nyt pysähtyä kohta. Mutta ajattelepas vähän, englantilainen Raamattu sanoo, meidän kannattaa monenlaisia raamattuja lukea, verrata niitä ja saada lisää ideoita. Psalmi 103, suomalainen sanoo, että kiitä Herraa minun sieluni ja muista mitä hyvää hän on sulle tehnyt. Englantilainen sanoo, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name, and forget not all his benefits. Forget not all his benefits. Älä unohda kaikkia niitä hyötyjä, mitä sinulla on Herrassa. No onko siitä hyötyä, että Jeesus on tullut? Vai onko se pelkkää stressiä, niin kuin minä luulin? Se kattaa koko elämän. Sen tänne Paavali sanoi 1. Timoteuksen 4:8, hänestä on hyötyä kaikkeen, koska hänessä on lupaus sekä tähän elämään että tulevaan. Ei ole mitään muuta, joka niin kaikki riittävästi kattaa kaiken elämän asiat, isot ja suuret kuin hän, kaikki riittävä, Jeesus Kristus, El Shaddai, amen, hyötyä kaikkeen, joo. Julistappa tämä oikein, nosta kätesi ja sano, nämä kaksi sanaa vaan, hyötyä kaikkeen. Vielä kerran, hyötyä kaikkeen. Joo, ja nyt mä rukoilen Herra, kiitos, että kaikki nämä ystävät, jotka täällä on, ja jokaisella on ystäviä, sukulaisia, kenties lapsia, jotka on rakkaita sydämelle. Jeesuksen nimessä, Herra, auta heitä kaikkia. Me pidämme heitä sinun edessäsi, Jeesuksen nimessä, kunnia Jumalalle. Aamen. Aamen. Halleluja. Kiitos. Jumala valmistaa teille etukäteen. Hän on leipomassa kakkuja sulle. Ja onko sulla Raamatun tekstiä siihen? On. Esimerkiksi Efesolaisten 2:10. Me vaellamme ennalta valmistetuissa teoissa. Aina kun Herra sanoo mulle jonkun ihmeellisen asian, jota mä hämmästyn, hän antaa Raamatun tekstin ja sanoo, että luepas toi. Kaikki täytyy perustua tähän. Kirjoitettu on, niin kuin Martin Luther sanoi, tässä seison, enkä muuta voi, Jumala minua auttaa. Ole siunattu.